Maailmanmatkat 1. Japani. Minäkö? Tämä on mun kuvaus sellaisesta pienestä paikassa, missä Pokemonit voi asua. Täällä on sängy. Täällä on tämmöisiä Pokemonille ja sitten nämä 2 sankoa on Pokemonille, jotka ovat kipeinä. Täällä on eksyneet Pokemonit. Täytyy rakentaa luuri seuraavan jakson mennessä. Mutta silloin kyllä kerrotaan enemmän Australiasta. Siis täytyy rakentaa luuri vielä tänne ensi jakson mennessä, mutta siinä kerrotaan Australiasta eniten. No, tämä paikka on. Sitten täällä on tää polku, jonka mä näytin jo introssa. Ja sitten mä oon hiukan muokkaillut tästä portaasta siis kouluttajat voi tulla katsomaan lemmikkejä. Siis ei lemmikkejä, vaan Pokemoneja. On lakua mukana. Eikä sitä ne lakua, vaan yhtä kolakakkia. Hyvä on. Muuten tässä jaksossa kuvasin tämän kaiken Mobitzenilla. Kannattaa ladata laitteelle, jossa on peli. Ennen tein 1 kanavalla YouTube-videoita vielä. Niin se oli sellaisia, että mä kuvasin kameralla. Enkä Mobitzenilla. Olispa mä ottanut Mobitzenin. Mobitzen on ilmainen. Ei, sadessa. Sadessa ei mene pois. Kaunista jo olla pois. Mene pois. Kaunista olla pois. Jos mä iskän nyt sutta, niin se iskee mut. Paitsi jos mä hyppään sen jo. Minä pelaaja sai päävamman pelatessaan hienon vamman.
mamman kunniaksi hän juoksi taivaallaan kestämään siitä. Tuo oli jotakin mustaa huumoria. Mutta jos oli mustaa huumoria, niin vielä mua tutkiin nyt niin tavoitakin. Luonto ei haittaa, jos se on jotakin. Gonna attack fast! Options. Kiitos Jumala. Nyt on aika helppoa. No ei se kovin hankala ole. Jos tietää mitä tehdä, niin helppoahan se on. Hei. Mitä? Oi! Paljon kiitos, että tässä voi kellua. Muuten. Yksi tyyppi ei ui ja halusi oppia kellumaan. Kun se sitten oppi kellumaan, niin se ei halunnutkaan kellua. No jotkut nauhoivat, mutta ette varmaan kuule sitä. Hei. No nyt liikuit. Nyt liikuit oikea pelaaja. Ui. Mulla ei ole kelloa ja pitää rakentaa kello myös. Ja katsoa siitä, ei ole ilta. Miksi ei ole ilta? No, tässä se taisi olla. Maailman matka loppuu. 8 minuuttia.